Askuusen latvassa oksien alla on pesä pienoinen oravalla. Sen poikaset siinä ne leikkiä lyö ja pikku hampallan siementä syö. On sillä vihreä vilpoinen katto ja naavoista tehty se lattia matto. Ja pikku ruikkuiset ikkunat ja vuotena mallet vihreät. Kun talven tuulet ne myrsässä laukkaa ja lunnet ne lentää ja pakkanen paukkaa, niin oravan pesästä pienoinen pää se akkuna reiästä pilkistä. No, katso kun hyvällä oli.